Hello kaikille, tosiaan mun nimi on Sasu Mellanen ja toimin Padelhausin tässä niin kuin operatiivisena johtajana ja pyöritän tätä arkea täällä hallilla ja muuta. Ja tällä hetkellä meillä on tämmöinen tapahtuma, Kisakallio Open, tämmöinen avoin tapahtuma kaikille. Kaikki on tervetulleita tänne. Meillä on muutamalla kentällä voi vähän tämmöistä lajiharjoittelua ja valmennusta pidetään sitten. Ja sitten neljällä kentällä vedetään tuonne harrastajatason niin kilpailuun sitten menossa. Ja tässä on nyt viimeiset sarjapelit on menossa ja sitten sarjan voittaja pelaa loppuottelun. Ja meillä on tosiaan neljä paria molemmissa lohkoissa ja sitten jokainen pelataan päätösottelu ja päätösottelut alkaa tuossa about tunnin päästä. Padelihan niin kuin, siis no, tätä on verrattu moneen kertaan, eli käytännössä tenniksen ja squashin sekoitus. Et tennismäisyyttä tässä on tietysti pallo on tenniksestä käytännössä ihan sama. Verkko on samankorkunen, pistelaskusääntö on sama. Ja sitten meillä on nämä niin sanotut lasiseinät on sitten täällä ympärillä sivulla ja takana. Ja sieltä tulee sitten tavallaan se kössimäisyys tähän peliin. Eli me pystytään sitten takalasia hyödyntämään. Lähinnä se on niin puolustus pelaamisessa. Niin. Eli lasiseinää saa hyödyntää pelissä. Ja muuten niin kuin, tosiaan niin kuin pistelaskuiltaan ja säännöiltään on niin kuin tenniksen säännöt. Että se on sillä helppo omaksua. No joo, tosiaan laji on 68 Meksikosta alun perin lähtenyt ja sitten siitä vuosi eteenpäin 69 rantautui Espanjaan. Ja oikeastaan tässä 2000-luvulla tämä niin räjähdysmäisesti, niin emämaana voisi pitää Espanjaa. Espanjassa on tällä hetkellä, puhutaan yli 50 000 kentästä, aktiivipelaaja on enemmän kuin Suomessa ihmisiä, eli 7-8 miljoonaa aktiivista pelaajaa Espanjassa. Ja Suomeen padeli tuli ensimmäisen kerran tuossa 2000-luvun alussa. Sanotaan, että niin kuin viimeisen 3 vuoden aikana tämä on niin kuin räjähdysmäisesti kasvanut, ei pelkästään Suomessa. Että Ruotsi hyvänä esimerkkinä, me tullaan semmoinen noin 3 vuotta jäljessä Ruotsiin. Tällä hetkellä Ruotsissa on 3 vuotta sitten sama tilanne kuin Suomessa nyt, eli noin 100 kenttää on tällä hetkellä Suomessa, kaikki ulko- ja sisäkentät mukaan lukien. Ruotsissa ihan sama tilanne about 3 vuotta sitten, tänä päivänä siellä on yli melkein 800 kenttää, että siellä on niin kuin räjähdysmäisesti kasvaa. Nyt me ollaan tavallaan vähän niin kuin sillä samalla polulla tällä hetkellä, että nyt arvioidaan, että ensi vuonna Suomessa olisi jo 200 kenttää kaiken kaikkiaan sisä- ja ulkokentät mukaan lukien. Mä uskon, että meillä on parin 3 vuoden päästä, niin meillä on se 500 kenttää täällä kaiken kaikkiaan. Ja aktiivisia harrastajamääriä on hirveän vaikea niin kuin ihan virallisia lukuja sanoa, mutta mun arvio, että se on kuitenkin kymmeniä tuhansia niin kuin aktiivisia pelaajia tällä hetkellä. Ja koko ajan tietysti pääkaupunkiseudulla tässä itse toimineena tässä. Meillä on tässä 9 kentän halli ja pääkaupunkiseudulla on semmoinen 30 sisäkenttää tällä hetkellä. Että kyllä meillä semmoinen tilanne on tällä hetkellä, että kaikki kentät on arkisin primetime-aikaa viikonloppuisin niin täynnä. Että meilläkin on tässä luja tahto laajentua sitten. Että tosiaan meillä on 9 kenttää tässä ja meillä on 9 kentän optio sitten tuo perällä. Että katsotaan, että meillä voi tulla mukavia uutisia sieltä tuossa ensi viikolla, niin julkaistaan sitten mahdollisesti lisäkenttähankkeet meillekin. Tämä on aika intiimi laji, kun tämä on kuitenkin puolet pienempi kuin tenniskenttä. Me ollaan tavallaan tuommoisen niin kuin häkin ja lasiseinien sisällä, niin tavallaan, että siellä on niin kuin helppo kommunikoida oman pelikaverin kanssa ja saati sitten, tietysti tässä pystyy vähän vastustajan puolellekin sitten heittää tavallaan vähän tarinaa. Tämä on tosi intiimi laji sillä niin kuin neljä ihmistä on kuitenkin aika pienellä alueella siinä, että lajin helppous, tietysti se, että tämä on niin kuin mailapelinä, niin mä sanoisin, että tämä on yksi helpoimpia mailapelejä, mitä tällä hetkellä on. Että riittää, kun on käytännössä 4 saman tasosta pelaaja, ei tarvitse olla mikään kilpatason pelaaja. Melkein tosi paljon harrastaja pelaaja. Naiset on todella nopeasti kasvava kohderyhmä tällä hetkellä. Että se tietynlainen sosiaalisuus tässä on niin kuin se iso juttu ja se niin kuin mailan käsittely on helppoa tässä näin. Itse tästä 8 vuotta tätä laji harrastanut niin aika paljon nähnyt erilaisia halleja ja muuta. Me ehdoton etu on tämä meidän. Meillä on henkilökenttä, meillä on respa. Me ollaan tää primetime aikana 16-21. Meillä on aina henkilökunta paikalla. Meillä on huippuluokan valmennusta. Meillä on tällä hetkellä sanotaan, että padel-pelaajista, niin kärki-ihmiset on meillä täältä valmennusta ja muuta hoitaa.
ry:n toiminta aloitettiin nyt vajaa kuukausi sitten. Tullaan tosi paljon satsaa juniorivalmennukseen esimerkkinä. Itse henkilökohtaisesti on ensimmäisenä Suomessa aloittanut tämmöisen juniorin valmennuksen ja muuta. Tosi tärkeä kohderyhmä meillä. Ja sitten se rento kiva meininki. Meillä vähän musa soi täällä aina ja siitä jengi on digannut, että tänne on aika kiva tulla. Ja tää on vähän niinku tämmöiseksi kansan olohuoneeksihan me on tätä tituleerattu, että kaikki on tervetulleita.